Flip Bin on tyylikäs, kätevä ja yllättävä. Värikäs roska-astia, joka antaa upean lisän kotisi sisustukseen. Se on myös erittäin pitkäikäinen. Onhan tuotteella Brabantian 10 vuoden takuu ja huoltopalvelu. Flip Bin valikoimaan kuuluu useita värejä, joten löydät varmasti itsellesi sopivan. Astian kokonaisvetoisuus on 30 litraa, joten siinä on runsaasti tilaa. Kannen voi avata sormen päällä koskettamalla. Näin. Kansi ei kosketa seinää noustessaan yläasentoon, joten ääntä tai vaurioita ei synny. Flip Bin on helppo tyhjentää ja pitää puhtaana. Astiassa on irrotettava muovinen sisäsanko, jossa on kahvat ja johon Brabantian Perfect Fit -roskapussit sopivat näkymättä ulkopuolelle. Flip Bin -roska-astiassa on suuri suuaukko, joten mikään ei mene siitä ohi. Sen pohjassa on suojaava muovirengas suojaamassa lattiaa vahingoilta. Flip Bin on kiinni ollessaan 29 cm leveä ja yli 68 cm korkea. Yllättävää kyllä, se on myös ensimmäinen roska-astia, joka on siisti ja värikäs myös sisältä. Innovatiivinen Flip Bin -roska-astia on huomattavan tilava, helppo tyhjentää ja yllättävän helppo avata, joten se on upea lisä kotiisi.